Hei, mietin, että missä hei, Johannes, kerro Eliakselle, miksi Halo on paras peli ikinä. Hyvä story, helvetti hyvä multiplayeri. Aha, hell yeah. Joo, hyvä musiikki. Ei vaan eeppinen musiikki. Kampanjassa ja joo, tosi hyvä peli. Jengi, nyt me otetaan matsi Escalation Slayer, joka on upo uusi pelityyppi Halossa. Mä en itekään tiedä, miten se toimii. En mäkään. Mun mielestä se on jonkinnäköinen gun game replikaatio. Onks tää kaikki vastaa kaikki? Hell yeah it is. Kai tää. Kai? Tai älä unohda Riikkiä. Ei varmaan oo. Okei, tää saattaa olla oikeestaan Jonne ja minä versus Elias ja Johannes. No niin, let's go. Show your Destiny Crucible skills. Hyvä, no. Viljami sai mut sen puolelle, ei jos kyllä. Muuten pärjää. Jonne, carry my butt! Tästä taitaa tight. Kyllä käydä sillä lailla, että meikä kuolee eniten. Mä oon aika varma, että okei, se me aloitetaan assa triplee. Ui, mitä vitsi, mitä spawnit siihen? Katso, joo, tää on niinku gun game. Okei, okay, this is great. Okei, okay, nice. Jonne, ollaanko me samassa joukkueessa? Ei varmana kaikki vastaan. Hetkinen, ollaanko? Ei oo kaikki vastaan. Tää on kaikki vastaan kaikki. Miks sä ammut mua? Kun mä voin tappaa Jonne. Sori. Siis mä ja Jonne ei olla joukkue, jotenka siis... Eikö? Ei mikään, mutta meillä on jostain siis samat väriä. Joo, unohda se, että mä saat kauniin pinkki niinku minäkin. Ah, okei. Okay. Jonne saakeli neits! Eikö Johannes saakeli neits pämpäri. Oh, goddammit! Goddammit! Finish him! Finish Johannes! Don't let him escape! No! Okei, tää on ihan hauskaa nelistääkin, Jonne! On your left. Tää tuntuu niin klanteeko tää. Jonne ja tota Elias saatte oikein kunnollisen tällaisen run through kaikista Halon aseista. Joo. Tää on semmi hyvä introduction teille. Okei, mikä ase toi oli? Vittu, arva mikä ase mulla on. No Damn it. Sä tiedät, että mä oon käytännössä vaaraton tässä pisteessä. Okei. Damn you! Oh my god, mä oikeesti sais! Oh, damn it! Oh! Johannes! Come over here! Oh fuck, sniper, here we go! Okei. Okay. Ah, toi on toi. Okei. Okay. Monenkohan tää on? Tostakin saada. Kyllä kikkaan tästä ideasta. Mä vittää mä sammustaista. Gotcha. Oletko kuullut, että UV-säteily on nykyään suuri haitta? Okay. Eikö se oo hyvä? Haluat, että se on hyvä? Fuck you, man. I'm gonna smack that butt. Come over here! Joo, Jonne saa tapettua mut koko ajan. Ahaa, okei, semmonen. Tuli grenade launcher. Okei. Oh! Easy. This is my specialty. Janne, sinä ja sun grenade launcherit. Heti alkoi se ilmoitus. Joo, ihan salaa. Tämmösiä NS-aseita, mitä... Oh! Mitä mä ammuin ton ohi? Toi on ei kansi katsoa leaderboardiin, mä oon tulossa sun perästä. Niin sä luulet. Oh, hello. Etkä sä vaan chokkaa sun johtoa, Atsun 16. En mä niin tekis. Johannes, missä sä oot? Me voidaan vetää sniperin kisa. Mä mietin kans. Au! Oh. Who a shooty that thing? Tuu tänne! Come over here! Peek! I dare you! Gotcha. Oh, tää on niinku... Missä? Johannes, et ikinä arvaa mikä ase mulla on nyt. Oh. Joku ei oo kiva ase. Sä tuut ihan pian näkee. Tätä on vaikea olla huomaamatta näin avoimessa mapissa. Oh, mennä ei. I'm gonna use your own weapon against you. Come over here. Mistä? Oh, damn it! Tää on niin ihan siis, joo, Elias ja Jonne, tehän ootte selkeästi disadvantages, kun te käytätte tätä koko arsenaalia vasta ekaa kertaa, mut te menee siihen katsoen tosi hyvin. Hold it! Niinhän sä olet. Mitä sieltä tulee jotain rakettia? Mä en tiedä mikä tää on. Eikö sä nauti tästä? Don't you like it? I made it for you! Exactly.
No, Johannes. Bad. Bad. Oi. Nyt tuli hyvä ase. Ah, oh, damn. Nouskouppasiksä mut just? Joo. Okei, okay, nice. Johannes, onks sä edelleen jumissa Spartan laserissa? Oon. Ei, mä, mulla on joku laseri. Räkää. Ah, ah, mun mielestä ei lyö! Mä oon niin lähellä niin monta kertaa. Mä en tiedä mikä toi oli. Okay, joo, nyt mä saan mun specialtin. Noni, it's over guys. Ei, ei, varokaa isoja sinisiä palloja. Hyvä mit? Onks nää vihreät siis vai? Nice try! Mikä nice tää on minun mielestä? Oh damn it! Oh, yes, mä saan. Assisti! Kuka joikkasi? Mitä? Damn you! Mulla on hauska. Joo, tää on tosi hauska. Jos sais vielä, Juhon. Koska sä oot täys plebi. Fuck. Montakohan mä oon jo mennyt miliittämään? Okei. Oh! Montakohan mä oon muuta soo. Oli, mun takana on... Johannes, mä oon viimeisellä aseella. Oh. I'll get you. I'm coming to get you. Mä oon melkein. Mikä hito... Oh fuck! Jonne, älä tee sitä! Tule tän... Ah! Se on kuin pistooli. Oh! Ei! Mäkin oon pikalla aseella, mutta tuolla oli vuoron kanonin. Oh. Mä ja Johannes täällä golfklubien kanssa. Oh damn it. Yeah. Don't you do it. Don't you do it. Ah! Yeah. Well played. Saa oudot kontrollit, nyt kannattaa vähän yrittää ehkä vaihtaa. Mun mä en tiedä mikä se on default, mä oon vetänyt ihan omat settingit. Oikea settingi on pelata kontrollerilla. Aha. Ei, se on väärin. No halos, joo, mutta ei. Joo, se on väärin. Ei vaan, no joo, mun on pakko sanoa, että halos. Kontrollerilla pelaaminen tuntuu oikeemmalta, mutta mä sakkaan sen niin huono. Ja mä pelaan tietenkin keyboardilla. Olis kyllä, jos tietäis, mitä noin aseet toimii. Niin... Joo, toi oli siis vähän absurdi pelimuoto alkuun, niin otetaan nyt sellainen tota, kaikki vastaan kaikki perus tiimimurhaaja. Tai siis ei tiimi, vaan pelkkä murhaaja. Joo. Okay. Saako painaa starttia? Saa, ihmeessä. Jonne niinku just vasta. Se teki sen ekan emblemin jossain niin muutamassa minuutissa, se on jo heti hienompi kuin varmaan koko mun Halo-uran aikana. Mä en oo mikään luovi ihminen. Pystyks sä tehdä niinku joku... tommosen... Joo. Toman logon. Joo. Hello. Mä lähdin tästä kusen, tota niin... Free for all with my friends. Mikä tää on tää... kommunistilinjalla vähän niinku. It's not communist if you've got socks on. Indeed. It's not communism if you don't own the labor. No mulla on sukat, onks täällä? Okei, okay, jengi. Safe. Let's mennä. Se ottaa armor lock, se on paljon. Ei kannata, ei kannata. Älkääkö menkö lyömään Johannesta. Välttäkää lähikontaktia Johanneksen kanssa. William, älä juokse pakoon. I'm not running! Mikä toi oli? Mikä toi oli? You'll learn. Ah, mitä? You'll learn. Äijä vaan niinku shadea täällä näin. I'm gonna get you. Gonna get me. Muuten mä antaisin sulle enemmän armoa, kun sä pelaat ekaa kertaa, mut sulla on Destiny-taustaa, jotenka mä tiedän, että kun sä saattais vähän tää otetta, niin sä kyllä regidet meidät. Oh damn it. I'm out of camo! Mikä toi on? Se on avaruusvasara. Get used to it. Oh no. Mistä mä saan tämmösen? Halon kultainen periaate. Sä voit ammuskella perusaseella, lyödä, heittää granaatteja ja mapista löytyy erilaisia heavy-aseita, jotenka niitä kannattaa ottaa aina. No löytyy. Joo. Sinkoja, supervasaroita ja muuta sellaista kivaa. Ai niin, granaattakin voi heitellä. Aivan. Joo, joo. No, todella hyödyllistä. Tää on iso juttu. Tämä on suuri askel nörttikunnalle. Kuka täällä spämmii naatteja? Not me. Ethän sinä. Miks mä sellaista tekisin? Melee ei siis ole näköjään järkevä juttu. Ah, fuck!
Joonas, mä näin jo siis Eliaksen ja Jonnen firefightin. Se oli sellainen oikeasti intensiivinen, ne hyppi toistensa ympäri ja ampuva assault riffillä. Ja sit kun me, joilla yli 400 tuntia molemmilla tässä pelissä kohdataan, niin pum! Sitten mulle tulee suicide. Ai, kuka sieltä tulee? Tää luikin sit papon. Tää on maailman huono ja se melkein. UV-sä teille. Tykki. Ase. Mä vaan näin, kun sä come at me. Yo, come at me. Just come tiedät, at me. Tiedät, sulla on tota... se hammeri, mut... I'm all comfy here. Mitä? Oikeesti? Sä kuulit ton armor lockin ääni. Mitä? Sulla oli joku tommonen. Okei, ehkä meidän ei pitäis käyttää heavy-aseita, Johannes. Ehkä... Joo, otetaan sääntö. Mä ja Johannes ei saada käyttää heavy-aseita. Joo. Ja siinä on mitään hauskaa. Siinä ei myöskään mitään hauskaa, jos me pyyhitään tää lattia teidän egoilla. Lasketaanko armor lockki heavy-aseita? No ei! Mun käsissä se laskettais, mutta sun... Fuck. Ei. Ei nyt niinkään. Joo. Come over here, you bitch! No, you don't! No, you don't! Oh no! Oh, damn! Oli niin lähellä, mulla oli kuin yksi HP jäljellä. Pummele. Top tip, aina kun te näette teidän minikartassanne sellaisia paljon punaisia pisteitä tosi hämmentävissä järjestyksissä, meidän näette joku on näkymätön teidän läheisyydessänne. Viljami, mä näen sut siinä jossain. Jaha. Niin siis missä ne näkee? Fuck! Se ei viedä sun kiepi! Nice try, Johannes! Nice try! Näin sit siin koko ajan. Pölli sen tapoa. Sä vaan ponkkaat itse siellä. I'm not that honorable. I'm not that honorable. Oh no! Elias, sen verran, että jos näet, että joku menee tähän ihme armor lockiin, mihin mä menin äsken, niin ei kansi mennä sen lähelle, koska sit kun se tulee pois siitä, se EMP-tää sun kilvet, ja sit sut pystyy vaan miliittämään. Okay. Koska, joo, se on tosiaan todekkeli. Janne, did you like that penetration? Tappakaa mut! Tää ei oo gun game nyt vai onko? Ei oo. Nyt niinku kaikilla on samat aseet koko ajan, mutta kun te niinku löydätte uusia, te voitte ottaa ne kantoon ja joo. Kyllä. Joo, halossa eikö sillä niinku... No joo, siis aluksi sitä ei niinku todellakaan tiedä, mutta niinku siis et... Siis sit kun on enemmän experience, niin kansi sillä ei niinku... Opetella vähän missä niitä on. Oh, minä! Oh, no shit! Gotcha, baby. Did not see that coming. Johannes. Too co- oh, fuck, damn it! Elias joinkaa mut jo toista kertaa! Onko musta tuntuu, mun ei pitäis käyttää armor lockia, koska... Vadonkin ne on kaksi edeksi. Siinä on kuitenkin armor lockilla. Nice try, Jonne. Nice try. Ei onnistu. Bad. Kyllä se onnistui. Mä oon ihan sama. Ihan salee sille. Mä näin sen punaisen pisteen mun takana, Johannes. I knew it was here. Mä arvasin, että sä et voinut olla niin plebi, mut sit sä kun sä laulit kattomaan, mä tein nyt sulle ekaas armor lock. Hell yeah! Ylhäällä. Here we go! Minusta siellä ylhäällä. Joo, siinä lampun päällä. Joo, mä pakko sanoa, että I didn't see that coming. I know you didn't. Okei, okay, tää olikin tämmönen ase. Joo, se vaan katsii... Se on silleen, että kun sä pidät sitä pohjassa... Oh no! Okei, okay, no se oppi nopeasti. Joo, kun sä pidät sitä pohjassa sitä niinku... Oh. Se räjähtää vastin kun silloin, kun sä pääset irti siitä hiirestä se granaatti. Aa! Niin se on tota... Älä... jos sä päästet silleen lähelle, sit osut ees lähelle, niin sit lähtee kiilata.
Don't tell him that. mä kuulin, että... Oh, Bilby. No, not going to happen! Mitä? Mitä? Eikö sulla ei ollut kilpi? Ne latas just... Fuck you! I don't think you ever swore to destroy Arvonlock. Joo, eikö? Hello, Viljani, mä näen sut. Nice, you're getting better. Oh, damn you! No. Mä perustelen tota sillä, että mun facecam on setapattu just sillä, että yksi jaloista peittää mun tutkan. Joo. Mä oon tässä ikkunassa chillaamassa. Joo. Ah, mä näin just jonkun. Eikö se olikin Elias semmoista ammu? Joo, mä en tiedä vielä sen, että... Hyvin menee jonne, you can do it! Jos sä pääset niinku taakse, ja sä tota... pidät sitä lyöntinappia pohjassa, niin sä tekee asia sinne. Ei mitään hätää, Jonne. Ei mitään hätää. Onks sä näkymätön? Kato tänne sillalle. Jonne, kato tänne sillalle. Ei. Kato. Mä lähden. Fuck this shit, I'm out. Jonne, arvaa mitä? One minute remaining. Jonne, arvaa mitä? En mä näe sua ainakaan kartassa. Se voi olla täällä. Nyt mä näen sua tossa. Missä sä olit? Mistä kohtaa sä olit täällä? Ihan varma, että sä olet muukalla. Joo. Niin anyway, Jonne, mä matchasin eilen Tinderissä yhden sellaisen tytön kanssa, jolla oli tota profiilikuvassa. Aaaa, toi himoläski Homer-meemi! Ja, oikeesti? Joo, sit mä olin silleen, yes, this... That's a keeper. She's a keeper. Yes, she's a keeper. I'm sorry, Jonne. Oi hitto. Elias, I'm coming for my redemption. Ah, damn you. Yes, come again. Never mind. Come again for your redemption. Varo, sun välittömässä läheisyydessä saattaa olla predatori. Eikö? Mikä tää? Aha. Voi jees. Ai nyt on täysin vasta, että tossa näkee... Joo, okei. Niin Elias, sä et vissi vielä tiennyt, että jos sä niinku oot jonkun tyypin takana, ja sä painat sitä lyöntinappia pohjassa sillä, että sä löytät niin selkään, niin sit se tekee assassinationin siinä. Oho, näköjään mä voitin tässä. Joo. Well played. Kato. Onko? Olisiko juggernautte sitten? Otetaan juggernautte. Joo, totta hitossa mä oon no useita vuosia, että mä pääsin tossa pelaa sitä. Kyllä. Koska tässä ei löydy ikinä sitä. Toi Johannes ja Jonne, jos halusitte rekkaa omat näkökulman, niin se olisi mun videolle aivan valtavaa plussaa. Että jos vaan siitä ei ole vaivaa, niin please do. Joo.